Ajattelin tänään tehdä lohiseljankka. Eli mulla on täällä lohifilettä, joka suikaloin tai aloittelen ainakin jonkinlaiseksi. Ja lanttua on, porkkanaa, surkean pieniä sipuleita, niitä menee varmaan paljon. Sitten tomaattipyrettä. Kun venäläinen ruoka on kysymyksessä, niin tietysti myöskin venäläistä suolakurkkua. Sitten on tilliä ja laakerilehtiä. Että näillä nyt ainakin mennään. Ja kyllä mä sinne jonkun kalaliemi kuutionkin heitä mukaan. Katsotaan sitä. No niin, me aloitetaan nyt vaikka reesaamalla hiukan näitä vihanneksi. Mulla on nyt täällä öljyä kattilassa ja porkkanoita on tämän verran. Lanttua saman verran. Sipulia vielä saman verran. Nämä nyt vähän freesaillaan täällä ensin. Suola. Tomaattipyrettä. Mulla oli täällä tämmönen melkoisen laiva, lopussa oleva tomaattipyrettä. Me käytetään nyt tietenkin se ensin. Ja sitten täältä vähän lisää. Noin. Sitten sinne voidaan lisätä tässä vaiheessa vesi sitten jo. Noin, siinä on nyt litra vettä ja sehän jää nyt tänne sitten pikkuhiljaa muhimaan. Joo, eipäs ihan vielä lisätä sinne laakerilehtiä. Muutama sinne. Saadaan niistä se maku myöskin täällä haudutuksessa oikein mukavasti irtoamaan. Joo, näin se jää porisemaan. Ja voi hyvänä aika, totta kai sinne täytyy nyt pippuria laittaa myöskin. Nää tulee muistipaloille pätkittään tässä, mitä sinne kuuluu laittaa. Jokohan nyt olisi kaikki. Nyt mä rupean naurattamaan. Kalaliemi vielä lisätään sinne.
No nyt, katsotaan joko olisi kaikki. Siinä se nyt pikkuhiljaa porisee ja vihannekset tää nyt alkaa olemaan kypsä tavara. Niin sittenpä seuraava vaihe. Tässä on nyt venäläistä suolakurkkua pilkottuna. Ja mä laitan tässä vaiheessa samoin kuin tilli. Antaa niitä ihan hetkää, katsota ehkä 10 minuuttia, niin vielä porista siinä. No niin, unohtu pistää tuo filmaus päälle, mutta mä nyt laitoin nämä lohet tänne kattilaan ja nyt ei tätä sitten enää kiehuteta lainkaan, vaan annetaan sen olla ihan poreillut sitä muhia ihan omia aikoja. Mä oon ottanut levynkin kokonaan pois päältä. Ja nyt ei sitä keitetä enää, koska jos sitä nyt vielä keitetään, niin tuosta lohesta irtoisi semmoista valkoista vaahtoa, jota mä en halua. Eli se saa olla nyt ihan tuossa muhia vanha. Olkoon nyt vaikka vartti muhimassa. No niin, sellainen on lohiseljankka. Pieni makutesti. Joo. Hyvä on. Eipä tässä taas mitään muuta kuin oikein hyvät viikonloput kaikille ja kiitos taas kun katselitte. Ja kyllä näitä filmejä tässä taas jossain vaiheessa tehdään, että toivottavasti jaksatte katsella. Moikka!